Morjens! Ratapemari saa tässä jaksossa taka-akseliston paikalleen. Mä kerran purin siitä jo sen perämurikan pois ja kertaalleen sen kokosi uudelleen. Ei mennä enää siihen yksityiskohtiin. Kannattaa katsoa edellinen video, jos siitä haluaa yksityiskohdat nähdä. Auto saa myös tässä jaksossa sähköt paikalleen ja päästään oikeasti testaamaan, miten ne toimii. Sekä tehdään kaikkea muuta niihin liittyviä toimenpiteitä. Vetoakselit sinne meni paikalle. Vähän joutui käyttää väkivaltaa, mutta siellä ne on ja sitten vaan lähdetään yrittää saamaan tuota perää tonne paikalleen. Niin joo, se multa pitikin miettiä joku ratkaisu näihin, eli tää on tää etumainen pääty. Se olisi autossa noin ja siinä on tollanen, täytyy mitata paljonko tämä on. Itse asiassa katsotaan se heti. Se on niinkin paljon kuin 7 milliä, eli me pitää sen verran laittaa tuohon simmiin tai jotain prikkoja väliin. Muuten se tulisi niin kuin jotenkin kierroon, mikä tuskin nyt ehkä haittaisi ihan hirveänä tuolla. Tuskin kovin paljon vaikuttaa mihinkään, mutta laitetaan silti muutama prikka. Mitataan montako sinne tarvii ja laitetaan ne sinne väliin. Sitten nostetaan toi tonne kyytiin ja ruuvataan kiinni. Sitten ruuvien selvittely. Nämä oli ne, mitkä multa jäänyt käyttämättä kokonaan. Sitten siihen poikkitukeen, mikä siellä menee, se alumiininen, siihen tarvii 4 samanlaista M8, ne on varmaan nämä.
Näistä en ole varma, ne mahdollisesti on näiden kiinnittämiseen. Sitten nämä varmaan, näitä on 6 samanlaista, niin nämä näyttää ihan siltä, että ne on tukivarsien, eteenpäin menevien tukivarsien kiinnitykset tuonne ylös. Ne alkuperäiset ruuvit osoittautuikin liian lyhyeksi, kun siellä on se 3 millinen levy, joten laitetaan vähän pidempiä tosta. Ja toinen jousihan oli poikki autossa alun perin. Ja nyt kun ei vielä budjetti ole ihan myöden antanut kunnon alustasarjalle, niin löysin halvalla onneksi purkuautosta. Nämä on niinku Avosta vastaavasta eli kutosasta. Mutta harmi vaan, että en tiedä, ihan niin kuin ne olisi vähän pidemmät kuin nuo vanhat. Tietenkään millään haluaisi. Mieluummin madaltaa kuin nostaa tätä autoa, mutta taina silti nyt laittaa nämä ehjät jouset ja katsoa miltä se näyttää. Ja jossain välissä kun tämä homma etenee, niin varmaan tulee se kunnollisen alustankin hankkiminen tähän kyseeseen. No niin, menihän se sinne. Voisi tietenkin ajatella, että olisi voinut laittaa sen jousen jo ennen kuin kiinnitetään varren. Mutta en jaksanut enää irrottaa sitä, kyllä se sinne näköjään menee. Nämä iskaritkin tuli semmoisen yhden niin kuin semmoisen romupaketin yhteydessä, jossa mä ostin puskureita ja kynnysmuoveja ja no jouset. Hetken jo katsoin, että okei, ne on eri mittaiset kuin nämä alkuperäiset, mutta ei, kyllä ne on ihan sama mittaiset, kun se vaan vetää auki ja ne painuu kasaan ihan kuin ei mitään, eli nämä on ihan roskaa. Näissä sentään on niinku vielä tehoa näin näppituntumalla tallella, mutta tässä oli se ongelma, että se on saanut tuohon jonkun osuman ja tää on ihan vähän kierro tää koko iskari, joten tähän täytyy nyt keksiä jotain. Vielä ei tosiaan ihan budjetti taipu nyt mihinkään BC Racingin alustasarjaa. Varmaan jossain vaiheessa jotakin, mutta mä laitan nyt nämä tähän autoon, että mä voin sitä tässä rullailla ja saa nyt hetken olla tolla. Pitää keksiä tähän jotain. Nyt kun kaikki on paikallaan tässä vielä, niin me saadaan vedettyä tämäkin momenttiin, tää mutteri tästä ja lukittu se siihen. Mun vaan näissä halpissa momenttiavaimissa ei ole ihan sitä, toivottavasti 250 Nm saada tohon momenttiin ja tää päättyy 210 tää halpis momenttiavain. Mutta mä ajattelin, että mä venän sen sillä 210 vaikka ja sen jälkeen vaan vähän päälle siihen, niin mä luulen, että se on ihan tarpeeksi hyvä. Nyt voitaisiin laittaa periaatteessa jo renkaat paikalle ja saataisiin auto rattaalle, jos haluttais. Harmi vaan, että hukannut tämän ruuvin, mikä pitää näitä jarrulevyjä tässä välissä suorassa. Ne ei ole mun mielestä mitenkään pakolliset, eli kyllähän tämä jarrulevy tänne puristuu, kun renkaan tuohon laittaa kiinni.
Eli ilmakin pärjää. Kyllä ne ruuvit varmaan jostain löytyy vielä. Pitää etsiä penkot tallia. Mutta sen sijaan, että lähdettäisiin pudottaa nyt pukeilta autoa, meillähän on vielä kardaani, pakoputki. Ja ennen kuin näitä laitetaan, niin nyt meillä on hyvä tilaisuus laittaa nämä paikalle, nämä holkit, mitä tuli hankittua jo ajat sitten. Eli tää on se vaihteen siirtäjän holkkisarja, puslasarja, koska mehän todettiin jo silloin keväällä, että tää on aivan puurokauha tää koko keppi. Ja sieltä ei tähän vaihteet löytyy. Mennään alle ja katsotaan nyt se kuntoon. Se kardaani tulisi nimittäin tuohon aika pahasti eteen. Se pitäisi sitten kuitenkin ottaa taas pois. No niin, nyt ollaan täällä auto alla ja se keppi on tässä. Mä luulen, että BMW ei alun perin ole suunnitellut tätä laitettavaksi letkuklemmarilla, mutta onhan se tossa aika tukevasti. Siinä joku muunlainen klämppi tässä on ollut. On varmasti. Pitää ehkä katsoa vähän netistä, että mikä siinä oikeasti kuuluisi olla. Tai sitten mä laitan vaan tän takaisin tän letkuklemmarin. Mutta joo, eli toi irti tosta. Sitten tänne eteen pitäisi päästä. Täällä on paris kohtaa tommosella sokkatapilla ja kiinnittää. Katsotaan miten ne lähtee tosta. Sieltähän se tuli ulos. Jotenkin tää ei näytä aivan siltä, että se välttämättä olisi nämä kaikki osat tässä alkuperäisiä. Ainakaan ne mitä mä oon tubessa nähnyt. Mutta mulla olisi niinku alkuperäiseen systeemiin kyllä on nyt siis, eli tää on se pääholkki, joka tulisi tänne. Tässä on tää peräholkki. Samatin pusla tänne eteen sekä lisäksi jotain näitä klipsejä ja juttuja, mitä näissä pitäisi olla näissä tangoissa tuolla. Tää yrittää saada tää purettua nyt. Joku ei ole ehtinyt tätä hakkaamaan sillä tavalla, että tää ei nyt mennä tulla täältä ulos. Toisaalta mä en ole ihan varma, teenkö mä tällä enää mitään, koska tää ei näytä ollenkaan siltä alkuperäiseltä, mihin sopisi nämä mun puslat. Tiedä, pitääkö heti suosiolla hankkia vai jostakin purkuosana esimerkiksi tällainen. Joo, se lähti irti, mutta tää ei ole alkuperäinen. Eli alkuperäisessä on tällainen, kuuluisi olla tällainen muoviholkki siinä. Tää ei ole sellainen. Tääkin viittasi tää väri siihen, että tää on joku muu systeemi. Ettei tää olisi sitten semmonen short shifteri. Tosin ei se kyllä tuntunut mitenkään lyhyeltä toi vaihteen siirtimen se väli, että en tiedä. Mä taidan nyt antaa tän kuitenkin hetken olla ja mä yritän metsästää jotain toista vaihekeppiä tähän. Kyllähän me tälläkin sitten saadaan tarvittaessa vaihteet vaihettua, jos ei mitään löydy, mutta eiköhän näitä purkuautoja ole, josta saisi koko alkuperäisen systeemin ja vaihdetaan siihen nuo puslat ja pannaan se kuntoon. Ja nää kans, niin näähän kuuluu tähän. Nämähän kuuluu itse asiassa tähän sarjaan, että niitä ei siinä alkuperäisessä mun mielestä tämmöisiä edes ole. Okei. Tässä vielä
katoin, tämäkin on silleen ikävästi vähän joka paikasta paskottu tää järjestelmä, että tämäkin on rikottu tää sokka täältä, mikä meillä tuossa keväällä jo pääsi irti ja ei saatu vaihteita silmään. Puslien vaihdon tarpeessa kyllä on, että kun katsoo, nämä liikkuu ja on jo tosi väljiä, että täältä se vika löytyy kyllä, että minkä takia se vaihekeppi on ollut semmoinen väliä. No nyt kun tämä vaihdekeppiasia ei edennyt toivotulla tavalla, ei pystytä laittaa kardaan, niin ei voida laittaa pakoputkeen. Niin jatketaan sitten vaikka, riittää tällä hommaa, se ilmastoinnin pönttö siihen, kun jelautaakin voitaisiin sovittaa jo. Ja sitten se, tietenkin mitä tässä on jo vähän kauhulla odottanut, niin aletaan kokoamaan sähköjä. Siitä se lähtisi selviämään sähköt sitten. En nyt vielä laittanut ruvella kiinni, kun rupesin muistelemaan, että menikös ne johdot täältä alta. Paljon helpompi vetää tietenkin, jos mä otan välissä vielä pois. Mutta yksitellen vaan asioita kiinni. Mulla on ajatuksena, että mä en lähde siistimään mitään piuhoja pois ennen kuin mä saan tämän auton käyntiin ja totean, että se toimii. Ja sen jälkeen voidaan katsoa sitten, että jos osa näistä piuhoista karsitaan. Muuten siinä käy niin, että jos jotain häikkää löytyy, mun on mahdoton enää sanoa, että johtuuko se niistä sitten, jos mä oon jotain mennyt katkomaan. Sitten jos sähköt heitettynä paikalleen ja omasta mielestä nyt kaikki oleellinen kytketty, eli kaikki virtalukkoa, sun muuta. Noi on penkkiin meneviä juttuja, päävirtakaapelit. Sitten kaikki tämmöistä sekundääristä niin kuin valoja. Tässä on ABS:ään liittyvät piuhat. Valoja, nämä on kytkemättä. DME-boksi on tuossa kaikki piuhat kiinni. Eli pitäisi olla kaikki oleellinen nyt tuossa paikallaan. Ja ajatus mulla on, että mä haluaisin, niin mittaristo tietenkin, haluaisin kokeilla, että toimiiko se, antaako se käynnistysluvan. Ja sen jälkeen mä vasta alan sitten yksitellen vähän siistimään näitä. Esimerkiksi tässä on joku airbag-yksikkö, niin koko tämän johtohässäkän saisi tuosta purkaa ja katkoa pois. Eli akku on täällä paikallaan, plussa kytkettynä. Nyt täytyy uskaltaa löydä vaan miinus kiinni. Pienet kipinnät varmaan kuuluu tuossa asiaan, katsotaan kuin käy. Joku ääni lähti kuulumaan. Tuolta edestä ainakin. Tapahtuuko mitään muuta ihmeellistä? Mistään ei tule savua vielä ainakaan. Joo, sitten varmaan täytyisi uskaltaa katsoa mitä käy. Mitäs mittaristolla käy, jos mä käännän virta-avainta. Ihan hyvältä näyttää. Tietenkin se sytyttää kaikki pikavalot, muun muassa airbagista ja varmaan appsista. Sitten voitaisiin kokeilla, antaako käynnistysluvan. Kyllä.
Joo, taisi käydä äsken niin, että se miinusnapa ei ollut ihan kunnolla kiinni. Nyt mä kiristin sen. Kokeillaan uudelleen mitä käy. Jees. Kyllä. Ei lähdetä pyörittää enempää, tuoltahan vesiletkutkin irrallaan vielä. Mutta joo, kaikki näyttää siis oleellinen. Selvästi kaikki ajonesto ei blokaannu mitään. Ja käsittääkseni auto sai myös oma diagnostiikkansa niin läpi, että se olisi antanut käynnistysluvan. Eli hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Nyt voidaan alkaa näitä ylimääräisiä johtoja uskalletaan purkaa, kun mä tiedän, että se tässä vaiheessa on toiminut. Ja tietenkin siistitään kaikki tää, putkitetaan noin jotenkin tonne siististi ja niin edespäin. Tuon verran sieltä nyt lähti ylimääräistä johtoa. Sinänsä vähän pettymys, ei ihan niin kuin kovin paljon, en sieltä nyt sillä helpolla saanut. Jos mä olisin lähtenyt purkaan kaikkia näitä teippauksia pois ja kaivanut johtojen päät tuolta kunnolla esiin, niin varmaan olisi 2 kertaa ton verran saanut, mutta iski laiskuus. En jaksa millään kaikkea tätä, ne on niin hienosti nipussa kaikki nämä jutut täällä, että mä tein tällä tavalla, että sinne asti minne pääsi kätevästi, niin katkoin päät ylimääräistä johdoista ja siihen tällainen kutistesukka päähän ja jos on liima sisällä vielä, niin se pursuaa tuolta vähän ulos ja peittää ne tolla tavalla. Ne saa jäädä tänne. Ja joo, tässä mä jo vähän suunnittelin, että jonkunlaista suojaputkea näille täytyy kehittää tuohon. Katsotaan mitä löydetään. Annetaan se nyt tuolla, sähköt saa olla nyt noin, ne toimii tällä tavalla ja aletaan varmaan kohta sovittelemaan kujelautaa tuohon paikalle. Tulipelti täytyy saada tietysti tiivistettyä tästä välistä. Tein sinne tämmöset palat ja taidan laittaa tämän ruuveilla vaan kiinni ja tuolla polyuretaanimassalla. En lähde sitä tässä nyt hitsailemaan sinne sen kummemmin. Siinä olisi vähän riskejä, että vois hitsaus knöölejä roiskuu noiden jo paikalla olevien sähköjen päälle. Eli tällainen ratkaisu. Eikö tää nyt kelpaa? Tonne kaikki saumat tietysti tiivistetään polyuretaanimassalla. Halutaan pitää kaikki kaasut, mitä täällä puolella konetilaa pyörii, niin tietenkin pois tuolta sisältä. Yes. Sähköt alkaa siellä löytää paikkansa. Seuraavaksi tuleekin tämän koesovittaminen. Eli tonne pitäisi tehdä paikat ja joku reijät, sahaukset turvakaariin, sivukaariin varten ja tämän keskiosan mä tästä jo sahasinkin pois. Joo. Kojelauta meni viimein paikalleen. Osui ihan noin sahauksetkin suurin piirtein kohdalleen. Harmillisesti toki se halkasi ton kojelaudan, että tää on aika tää nurkka tämmönen epämääräinen tossa. Harmi juttu, huomasin nyt tossa ja muistin, että mullahan on se lämpärin kenno tänne laittamatta, eli se on täältä sisältä irti. Täytyy toivoa, että mä saan sen tosta vielä laitettua, ettei vaan tarvitse purkaa
purkaa taas kaikkea pois. Tää oli aika vaikea saada tohon. Joo, ei kyllähän BMP tänne on miettinyt ton saatan luukun tosta pois edestä ja kyllähän me tänne saadaan. Eli tämä heitetään tonne sisään nyt. Siellä on Kenno ja kujelauta nyt paikallaan ja nyt voitaisiin alkaa penkoon tätä meidän laatikkoa, että mitäs kaikkea täältä menee takaisin. No tuo mittaristohan meillä tuossa olikin, se otetaan tonne mukaan. Radiomoduuli ei tuu enää laitettavaksi. Se menee muualle. Nämä vilkut ja tulilasin pyyhkimet tietenkin pidetään toiminnassa. Se kytketään tonne. Toistaiseksi vielä ikkunoiden aukaisukin toimii. Miten tää on tämmöiseksi maalattu? Miten tää on niin hirveän näköinen? Mutta noi nappulat siis tarvitaan. Tästä keskikonsolistakin tarvitaan totta kai hätävilkut. Pidetään. Nappula täytyy tosta irrottaa. Mitäs muuta sinne meni? Niin, vaihekepi joku tällainen. Valo, kytkinmoduuli. Totta kai. Joo, tästä saadaan puhaltimet ja tää on joku niistä moduuleista ja saadaan tietenkin lämmitys ja puhaltimet toimimaan. Se sinne menee ja todennäköisesti tää on joku, olisiko tää joku kehikko mihin ne sitten menee. Eli tossa on varmaan radio ollut toisessa paikassa. Tästä me halutaan tää TSC-nappula, koska täytyy saada tää ajon vakautusjärjestelmä, mikä siinä Spemareissa nyt onkaan, niin se täytyy saada aina poiskytkettyä tosta. Sitten mä mietin, mä oon säästänyt kaikki johdot, että me saadaan tarvittaessa tupakan sytkärikin sinne tai tää pistoke. Mä en vielä ole ihan päättänyt, että voisiko tässä tarvii jotakin virtalähdettä sitten jollekin, vaikka kameroille tai jollekin. No ehkä ei, en tiedä. Taustapeili ilman muuta. En tiedä miten tää tonne nyt menee sitten enää. Vai pitääkö jotenkin itse ruuvata jollain virityksellä. Mut joo, toi nappula tosta ainakin lähtee mukaan. Käsijarru ei tuu, mutta nää tietysti varmaan kans. Nää muuten on takaikkunoiden avausmoottorit. En mä näillä mitään varmaan tee, mutta niitä en tiedä. Tai sitten mä painan kiinteästi ne takaikkunat todennäköisesti kiinni. Joo, niin oven aukaisuunkin täytyy nyt keksiä sitten joku. Ovipahvejahan ei tuu. Ja sitten tietenkin kaasu polkimen alla. Tää on joku vähän, suoraan sanottuna aika ihmeellinen viritys, etteikö tähän olisi keksitty jotakin fiksumpaa kiinnitystapaa, mutta tää on sellainen, joka napsahtaa sinne alle ja tohon saa sen kaasupolkimen. Mä luulen, että mä voin sen laittaa jo lopullisesti kiinni. Tulee joku semmonen lattialevy, täytyy kehittää se jostakin tai ostaa se valmiina. Joko tehdä itse tai ostaa. Ja niin sen kyllä voi laittaa sinne lopullisestikin paikalle jo. Otetaan toikin nyt mukaan. Tää oli muuten erilainen kuin se toinen on. Eli nämä roinat nyt ainakin lähtee tonne autoon.
Täällä alkaa näyttää sähköt jo ihan hyvältä. Suurin piirtein kaikki on tuossa jo kytkettynä ja laitettuna. Täytyy tietenkin nämä taakse menevät johdot vielä tuosta suojata ja laittaa siististi nippuun. Tässä vaiheessa voisi olla hyvä siirtyä laittelemaan ja keksiä tänne jotakin. Nämäkin on aika kriittisiä. Täällähän on kaikki kaapelit vielä näin. Ja tänne täytyy vetää tiivistemassat ja antaa sen kuivaa ja maalata tää juttu ennen kuin siinä pääsee etenemään. Sitten täytyisi keksiä tälle joku ainakin tilapäinen ratkaisu. Tämähän se varsinainen kotelo ei tänne enää mahdu mitenkään, niin tiedä laitaks mä sen tohon nyt vaan banduiteilla sitten tilapäisesti kiinni. Tää on vähän haasteellinen. Tämähän ei millään muotoa ole varmasti vesitiivistä tää kotelo, eli tätä tulee tarvimaan jotakin muuta kyllä. Ja en oikein uskalla ainakaan kovin lähelle tätä reunaa laittaa. Täältä voisi kuvitella, että vesi pääsee kyllä joskus läpikin. Mutta joku tilapäinen ratkaisu nyt ainakin täytyy keksiä. No niin, nämä tahnat saa nyt tuolla hetken aikaa kuivaa ennen kuin aletaan jatkaa mitään muita. Sama täällä. Tiedä, pitikö sitä sotkea näin paljon? No, oli vähän hankaluuksia. Mutta tässä vaiheessa, nyt kun mietitään seuraavia juttuja, mitä voisi tehdä. Mä olen yrittänyt metsästää alkuperäistä vaihdekeppivivustoa tähän, mutta kukaan ei nyt tunnu kohtuuhinnalla luopuvan omistaan, joten kovinkaan paljon ei viittis maksaa kuitenkaan siitäkään, koska se kuitenkin on sitten käytetty ja todennäköisesti vielä ihan täsmälleen niin kuin edes välttämättä sovikkaan tähän. Ja sitten ihan tommosen oikean rasemallisen kepin, mihin ei tule tätä systeemiä ollenkaan, vaan siinä on vaan keppi, tää tanko ja sitten se puristuu pilletti alumiiniosilla puristetaan tuohon kardanitunneliin pelteihin kiinni ja semmonen kunnollinen systeemi, se olisi joku 150, niin ei oikein viitti maksaa sitten ihan hirveän paljon mistään käytetyistä vanhoistakaan. Toki olisi ollut kiva, jos saanut käyttää nämä siihen. Mutta mä ajattelin, että mä toistaiseksi, kun muuta keksin, niin käytän tämän nyt sitten, tämän mikä tässä oli. Sen verran mä oon tutkinut tää asia, että tää on tämmönen joku eBayn short shifter malli, eli tämmönen halvimmista halvin juttu, ja näköjään muillakin on sitä ongelmaa ollut, että tää on aika väliä tähän, joko tuohon väliä tai sitten se ei oikein sovi edes kunnolla tänne tää juttu tässä. Mä tein nyt semmosen virityksen tähän, että mä kiersin tänne banduitin sitä muovia ja puristin sen tuohon kiinni ja vedin ton sokaan, ja nyt se on niinku aika tiukka tossa. Tuolla voitaisiin nyt mennä, saisi ainakin tilapäisesti olla tällä tavalla. Ehkä isoin ongelma tässä on nyt tää, että vaikka tuossa on noi paikallaan, niin tämähän on ihan tosi väliä. Tämän pitäisi olla todella paljon napaakampi. Mutta tälle ei taida pystyä tässä nyt mitään tekemään. Nämä joku tällaiset muoviholkit. Mutta eiköhän me tälläkin nyt vaihteet saada vaihdettua, että autoa päästään testailemaan. Eli kootaan tämä nyt takaisin sinne ja yritetään edes. Niin voidaan me vaihtaa. Me voidaan tämä päätypusla, se meillä tossa on. Ja samaten tämä takimainen. Tämä takimainen ei välttämättä edes ollut kovin väliä. Se kuuluu tällä tavalla, tässä vähän heiluu, mutta tämä ainakin oli aivan susi jo valmiiksi. Ja täällä muita, ei täällä muita puslia nyt ollakaan sitten tässä sarjassa.
Okei. Siitä tuli nyt jopa ihan kohtuullinen, eli ihan vähän varmaan autto. Saatiin vähän kiristettyä paikkoja siitä ja eiköhän sillä nyt alkuun päästä. Seuraavaksi varmaan kardaani sitten paikalleen.